Ciao, Mikkelinen, ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Hunger Games ja Mineplexissä. Pelaillaan mapissa Plex World Kitillä Barbarian. Ja mä ajattelin, mä infon teille tällä kertaa, tai tässä videossa, osa 300. Ja miten, siis mä avasin sen chestin, sit mä, niinku, se vaan meni kiinni. Mitä tapahtuu? Mineplex, mitä teet? En tykkää nyt yhtään tästä järjestelystä, että et toimi minulle. Mutta tuota, mä ajattelin, että mä infoin teille osa 300 tässä jaksossa, ja aloitetaan sillä, että mä ajattelin, että mä teen 30 jaksoa yhdelle videolle Hunger Gamesia. Ei vähän lopu kattominen käske. Miten mä en osu siihen? FPS droppas. Mä en tykkää olla yhtään täällä kylässä, koska mun FPS on jotain ehkä niinku 18. I know my limits. Mä en mene tänne. Videosta tulee ihan syövän näköinen. Tai syövempi kuin se nyt. O-kompot. Oo, rekt! Mun kai ei rupes pitää tyhmää ääntä, se rupee vaan suriseen väliin. Sitten kun mä pamaatan siihen päälle kerran, niin sit se on vaan silleen. Kuulosti joltain Minecraftin Steveltä 1.6, joka ottaa tämän vaan, kun mä tein tuon ääni just. Onkohan tollu, molemmilla on ase, voi kakka. Correct. Kompot. Oo. Nyt juosta. 3 HP. Repscops. Vitsi, tää on oikeasti kunnon cleanup. Jatketa. Siis mä en oo tullut cleanaa sua koskaan. Mä en tiedä kuka sä oot. Let's go. Tai ihan epäreilu. Okei, me saatiin syöty onneksi. Okei, sekin yrittää. Se käytti sen kitin, mutta mä olisin kääntynyt nyt, jos mulla ei olisi ollut näin lovit. Lieve target ehkä? En sano mitään. Ei tietenkään. No niin, nyt juostaa taas. Hei, ottaaks turpaako? Joku ottaa purkaa. Hei, syödään soppaa. Herankypärä ja toi päähän. Tai päälle ja katsotaan, ettei kuolla nyt. Mennään tätä kautta itse. Mennään vaan enchantta. Mä jätän ton rauhan nyt ihan kokonaan, koska mä oon sen verran lovi vielä. Joo, elikkä tota. Fitsi, tää peli on mennyt nopea itse asiassa. Mulla on vähän tappoikin jo. Muutamia. Se on oikeasti. Tää on nopea peli. Mä en tiedä, oliks toi vörtti, koska mulla olisi iron miakkaa tarvikkeet, mutta mä menen mieluummin tälleen. Oh guys, no. Miten mä en saanut mun sprinttiä päälle, vaikka mä käytin kontrollia enkä mitään tupla lyöntiä siihen sprinttinappulaan. Moikka! Oo! Rekt! Oliko siellä soppa? Sillä oli soppa, nice. Nyt tehdään näin. Okei, me ei syödä sitä vielä, koska me ei ole lovi. Saatiin silti yksi arvi, nice. Nyt me ei mennä edes suplille, koska meillä ei ole mitään järkeä oikeasti mennä sinne. Iron kengät, nice. Ja timanttia. Tämä koitti liian nopeasti tulla mua päin, vaikka se oli liian lovi. Se ei tajunnut, että mä en ollut se lovimpi. Oi vitsi. Mikä suplillakin. Joo, no niin, tää häkki armekka. Tosta.
tosta. Itseasiassa ei tähän noin hyvä. Tää vähän arvoitki. Ja sitten mennään... Tonne tuli supli näköjään. Miks se bacon näkyy edellä? Hei vitsi! Tää peli menee ihan pirun nopeasti. Just meni tota supli alas ja... DM ajaa alkamas. Knockbacks mitä ei. Mä en enchanttaa tota vielä. Rottu. Sharpness Smite 2, ei kiitos. Otetaan toi sharpness tohon. Sitten housut enchantataan. Rottua. Kengät enchantataan. Mä voisin myös katsoa, että missä on lähin pelaaja. Pikaisesti 76 blokkia, ei vielä mitään hätää. Ja kypärämielumi eka ja sitten kengät. Saataisiko niihinkin prottu? Prottu, jos nais. Huhhuh, se oli vähän intensiivisempää. Siis jatkuvaa mähinöintiä. Heitetään toi timanttikin tonne. Me ei tehdä sillä varmaan kyllä peli aikana mitään, mut... Hui vitsi, tää oli nopea peli. Eikä tolla edes hyvää hakamaa? Ei tolla. Eikä tolla varsinkaan. Tarkitetaan sipsipoika, silloin parempaa tavaraa. Kuka sai sen suplin muuten? Mä en tii. Puumia galaksia. Rili. Rili. Noin kombot. Nice. Ohoho, GG! Ohoho. Yes! GG 8 HP. Joo, kiitti kun katsoit tätä videon. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäys. Ja me nähdään ensi videon parissa. Se olisi siihen saakka. Ciao!